Se olisi nyt osa kaksi työkalujen päivityksistä. Piltämästä tuli taas laatikko tavaraa. Laatikko täynnä tavaraa. Tämäkään ei ole mikään Piltämän mainos. Niin kuin mikään näistä mun videoista. Ei ainakaan tähän asti ollut mikään mainos, kun yksikään firma ei ole mulle minkäänlaista rahallista tai muuta palkkiota tarjonnut, kun on näitä tuotteita esitellyt. Eli nämä on ihan rehellisiä mielipiteitä sitten, mitä mä näissä kerron. Mitähän sitä sitten sanoisi, jos joku firma tarjoaisi jotakin ja en tykkäisikään sitä tuotteesta. Pitäisi varmaan sanoa jotakin siihen tyyliin, että no, huonompiakin on nähty. Mutta katsotaan, mitä tätä nyt tällä kertaa tuli. Näitä koukkusarjoja. Tai kannatin sarjoja ja tilasin vielä lisää useammanlaisia. Näitä on täällä. Tuossa on tommonen teline, johon saa poran teriä, 25 kappaletta. Ja tässä on sitten ihan perus metalliporan teriä, 25 kappaletta. Tosin ne kulkisi tässä laatikossakin, saa nyt nähdä miten laittaisiko tuohon telineeseen vai jättäisikö tänne laatikkoon. Sitten tilasin tämmösen ruuvi kautta asennustulppa sarjan. Ruuveja ja tulppia vaikka millä mitalla, vähäksi aikaa riittää. Täällä on mukana tällainen räikkä meisseli ja ruuauskärki. Ne saa olla siellä laatikossa. Päätyleikkurit. Pihtisarja. Kolmet pihdit. Tuollaiset linjapihdit. Sivuleikkurit ja kärkipihdit. Sitten on tällaiset toisenlaiset kärkipihdit. Vähän pienemmät ja kärjet on käännetty tuollain mutkalle. Sitten kaksi tällaista naskalia. Nämä tuli tämmössä kahden paketissa. Toisessa on näköjään tarjotettu pyöreäksi tuo kärki ja toisessa kulmikkaaksi. Tällainen työkaluteline oli yksi aiemminkin, nyt tuli toinen. Pari hylsyä, lähinnä tuohon paineilmavääntimeen. Autorenkkaisiin sopiva 21 millinen ja 19 millinen. Täältä Piltämän koukkusarjoista löytyy tämmösiä hylsyn pidikkeitäkin, niin näille hylsyille sitten tulee tämä reikälevyyn kiinni. Sitten tällainen kuminuija, kumivasara. Sitä aina silloin tällöin tarvii. Me ei metallisella vasaralla kaikkia viiti kolhia. Reikäpihdit. Erikokoisia reikiä voi tehdä vaikka nahkaan, vyöhön vaikka lisää reikiä, jos hoikistuu tässä kovasti. Tällaistakin on monesti tarvinnut. Nyt on tämäkin oma. Sitten on kaksi tämmöistä pistepuikkoa, tai toinen oikeastaan tuurna. Siinä on kovera kärki. Juotoshommiin tilasin vielä tinaa imuurin. Se on kätevä. Jos tarvii tinaa ottaa pois, niin sulattelee ja tällä imasee pois. Sitten 5 kappaletta kiintoavaimia, listalenkki. Mulla oli siinä edellisessä setissä jo 8 millistä 19, niinköhän ne oli. Mutta nyt on 20, 21, 22, 23, 24. Alkaa olla aika kattava setti. Ja sitten vielä tällainen teline, jossa on paljon laatikoita. Pieniä ja vähän isompiakin laatikoita. Ruoja. Ja kaikenlaista muuta pientavaraa varten. Tämä tulee myös sinne. Ei sinne reikälevyyn, mutta sinne jonnekin lähelle. Nyt sitten tarvitsisi lähteä laittamaan nämä paikalle. Sinnepä siis. Nyt sitten pitäisi nämä uudet kamat sovitella tänne reikälevyyn jotenkin järkevästi. Ei muuta kuin hommi.
ensimmäisestä Piltamaan lähetyksestä oli jäänyt yksi tällainen koukkusysteemi pois, niin tämänkin lähettivät sitten ystävällisesti erikseen postissa. Tässä muovisessa työkalukannattimessa näyttää heittävän noiden ruuvien reikien paikat niin pahasti, että sitä ei saa kiinni tähän reikän levyyn. Toinen ruuvi osuisi ihan tasan puoleen väliin tuohon reikien puoleen väliin. Täytyy tehdä tuohon itse uusi reikä, josta sen saa kiinni. Jopa meni. Poran terille tuli tällainen oma teline, 25 paikkaa, mutta tässä ei ole niitä koko lukemia, eli minkälainen terä tulisi mihinkin reikään. Tässä laatikossa ne sen sijaan on, siitä on sitten helppo ottaa nuo terät ja laittaa takaisin oikeaan paikkaan. Annanpa olla tuossa laatikossa nyt teriä, mutta laitan tämänkin kuitenkin tuohon seinään kiinni, kaiken varalta. Sitten vielä pitäisi tämä lokerikko kiinnitellä. Tähän kiinnittäisin tuonne perään seinälle. Siinäpä ne nyt on uudetkin työkalut. Vähän piti vaihtaa paikka, että sai mahtumaan nuo isot kiintoavaimet tuohon. Sinne tuli pari hylsyä. Pihdeille lisää tilaa siihen. Sorkkarauta menee siinä välistä mukavasti. Se ei pääse sitä heilumaan eikä putoamaan. Kumivasara siellä. Sinne tuli noita pistepuikkoja ja puraasimia ja pikkurasiaa siihen, ruoskärkiä. Vielä jäi tilaa tulevillekin päivityksille. Kyllä tämä tältä erää nyt saa vähäksi aikaa varmaan riittää. Näyttää ihan hyvältä. Tuo lokerikko tuli ehkä vähän turhan ylös, mutta täällä ei oikein muutakaan hyvää paikkaa ollut. Olisi tuo alemmas voinut kiinnittää, mutta sitten tänne olisi taas pitänyt laittaa joku tukipuu tänne. Se olisi jäänyt tyhjän päälle, koska se ei yllättänyt seuraavaan tuo alalaita sitten. Siinäpä se nyt menee ihan hyvin. Päättelemme tähän tällä erää.